kaikille teille, joka ette sitä käsitettä oma tyyliin. Millä tiputaan kopio ketä vaatii räppin, niin miten se itse nää? Se on hyvä asia, mun lyrikka kääntää sun pää. Ehkä se onkin mun tarkoitus saada sut ihmettelemättä, onko se stadissaan tällä hetkellä. On huono ottaa kritiikkiä vastaan, joten sulla on jotain mua vasta. Jaista paskaa, mun ura hiphopissa on vasta alussa, ja kuitenkin suuri osa teistä mua jäljessä. Sä ja mä molemmat tiedetään, että mä tuun olemaan enemmän kuin sä oot ikään ollutkaan. Joten turpakkia kuuntele mun kaikki ajatukset ennen kuin sanot sun lopullisen kommentin. Vittu te kaikki horot ja hintit, joka yritätte mua kaataa. Solonen tulee kokolla edustettuna, wow. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa. Mitä tää paska on? Parha kaverit sano, että mulla on kusta päässä, haistakaa teki vittu. Mä en hypetä vaan kerran faktoja, asioita joita mulla on pää täynnä. Vuosi on 2001 ja kaikille teille näytää, mitä mut on tehty, ja ainakaan sokerista vedestä, vaan solo se suvun verestä. Oma itseni edustaa loppuun asti. Tää on mulle 24/7, koska riima joka päivä sitten kun herää aamun asti. Onks mä sulle aito vai en, nyt vitun lysti mulle. Te hoppi vaan, koska se on hauskaa, en halua siitä rahaa. Jos se sua vaiva, niin tapa ihtees. Tuu aina ole tää sama kusipää. Painutko vittu jokainen tuttu sukulainen, taikka sitten ystävää. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa. Aika vittu on hyvä tapa aloittaa kolmas sää. Tällä hetkellä henkistä sotaa edessäni näin. Kaikki tutut ja entiset kaverit on nykyään mun suurimmat viholliset. Parhaat ystävät on enemmän kuin perhe mulle. Mut luottamus niihin on pikkuhiljaa kadonnut. Tätä aina hiljakseen miettinyt, mut en oo mitään sanonut. Joudunko yksin koota kaikkeen, mitä mä tältä elämältä ansaitsee. Ja miten se on se, ette saa räpätä, koska oon pelkä MC enkä edusta 4 elementti. Mua ei kiinnosta muut, mutta suurta kunnioitusta niille, jotka sitä tekee sahamalla tai breikka. Mä heitä ainoastaan keikkaa, ja sitä tuu kauan tekemään, paljon kaiken näkemään. Miks pitäis tapella, kun voi myös kätellä vika jokaisessa ihmisessä. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa. Tää on kaikille teille, jotka ei ymmärrä. Hip-hop on aina oleva lähellä sydäntä, silti vituttaa. Jos jotkut puhuu susta paskaa, nyt asiat selväksi, en tätä enää jaksa.